Moi. Mä tulin tänne eduskuntaan lehdistön työskentelytiloihin, kun mä haluan nähdä, missä he täällä töitään tekevät ja ennen kaikkea, missä se median konspiraatioklubi täällä kokoontuu. Vakavasti ottaen, postista on riittänyt puhetta. Ja eniten täällä eduskunnassa on keskusteltu siitä, joka on kaikkein helpointa, eli postin johdon ylisuurista palkoista. No, kun se on helpoin aihe, niin siihen minäkin olen sitten tuolla salissa puuttunut. Vakavampi kysymys on se, mitä hallitus, Paatero, Rinne, kumppanit, aikoo tehdä itse postille, koska tämä peruspostitoiminta on niin tappiollista, ja se tappio kasvaa sellaista vauhtia, että se vetää koko tämän postin konkurssiin vuosien saatossa, ellei tehdä jotain uusia ratkaisuja. Pannaanko esimerkiksi tämä peruspostitoiminta omaan lokeroonsa, ja pannaan sitten tämä kilpailtu toiminta, missä posti toimii logistiikka- ja verkkokauppabisneksessä, pannaanko se omaan yhtiönsä ja toimitaan sitten sen mukaan. Ja silloinhan veronmaksaja määrää tämän peruspostitoiminnan niin kuin laatutason ja myös on valmis sitten käyttämään siihen veronmaksajien rahoja. Tämä on se peruskysymys. Hei Paatero, Rinne ja kumppanit, vastatkaa tähän. Mitä te aiotte postille tehdä? Toinen päiväkohtainen asia on tietysti tämä keskustan puheenjohtajavaali. Uusin Ylen gallupi oli Kepun kannalta aivan mielettömän huono, voi sanoa umpisurkea, ja oli puheenjohtaja kumpi tahansa, Kaikkonen tai Kulmuni, molemmat on mun hyviä työkavereita, erinomaisia ihmisiä, varmasti olisi hyviä puheenjohtajia keskustalle, niin kumpi tahansa, niin äärettömän vaikea tehtävä. Ensin oltiin Sipilän hallituksessa, otettiin talouden tosiasiat huomioon, tehtiin niiden edellyttämää välttämätöntä politiikkaa. No sen jälkeen keskusta meni Antti Rinteen vasemmistohallitukseen. Ja siellä taas pitäisi sitten samoille kannattajille myydä sellaista politiikkaa, että ei näistä talouden tosiasioista kannata välittää, kyllä varaa on, niin kuin Rinne sanoo. Ja nyt pitäisi saada samat kannattajat uskomaan, että tämä on järkevää, että nytkin pannaan miljardi lisää pysyviin menoihin, mutta siitä tulopuolesta, siitä työllisyyden parantumisesta, millä tämä oli tarkoitus rahoittaa, niin siitä ei ole mitään tietoja, tuntuu kohta siltä, että hallitus on ainoa, joka uskoo, että he pystyvät saavuttamaan tämän työllisyystavoitteensa. No pidä tämmöisessä tilanteessa sitten kannattajat. Ei ole helppoa. Lopuksi sitten yksi ikuisuusaihe, eli hoitajamitoitus. Antti Rinne ja Kiuru tietysti on tehnyt isoa juttua siitä, että jo tänä vuonna eduskunta saa tämän hoitajamitoituksen, tämän 0,7. No eihän kyse ole siitä, että milloin se laki tulee eduskuntaan ja milloin eduskunta saa, vaan kyse on siitä, että milloin nämä vanhukset ja potilaat saavat sen hoitajamitoituksen toteutumaan omassa tilanteessaan. Ja vaikka ministeri Kiuru silloin kansanedustajana sanoi, että tämä on helppo homma, tämä hoidetaan hetkessä ja niin edelleen, niin nyt Rinne ja Kiuru on joutunut myöntämään, että vie vuosia ennen kuin tämä voidaan toteuttaa. Ihan niin kuin kokoomus sanoi silloin, että ei ole mitään taikalukua, joka tuosta vaan voidaan heittää. Ja nyt ne joutuu myöntämään, että vaikka laki annettaisiin vielä syksyllä tänne eduskuntaan, niin vuosia menee ennen kuin hoitajamitoitus toteutuu. Moi. Mä lähden nyt tyttären tyttäreni Kertun 2-vuotissynttäreille. Moikka.